Tervetuloa kuuntelemaan YAPn podcastia, eli Your Amazon Partners podcastissa keskustellaan kansainvälisestä kaupasta ja erityisesti Amazon verkkokaupasta. Keskustelemassa YAPn Tommi sekä Janne. Morjesta, Janne. Moro. Tänään olisi kiva jutella siitä, että miksi ja miten sitten jotkut yritykset menestyvät siellä Amazonissa. Se varmasti kiinnostaa kaikkia, niin meitäkin. Niin mitä sun mielestä pitää tehdä, että tulee menestystä? No ensinnäkin täytyy tehdä se päätös, että lähdetään ylipäätään johonkin uuteen myyntikanavaan, esimerkiksi Amazoniin. Että kyllähän Amazonin on suhteellisen harvinaista vielä, että joku suomalainen yritys myy Amazonissa, ehkä pääosin sen takia, että Amazonia ei tunneta ja sen mahdollisuuksia. Eli ehkä niin kuin yritykseltä vaaditaan sellaista pientä ennakkoluulottomuutta, kokeilevaa asennetta, kokeilla, että mitkä myyntikanavat toimii ja mitä mahdollisuuksia niissä on. Et se on varmaan semmoinen ensimmäinen. Tavallaan pitää olla rohkeutta ja sellaista kunnianhimoakin mennä vähän niin kuin off the beaten path, eli ei ihan mennä niitä perinteisiä reittejä, koska maailma kuitenkin muuttuu niin nopeasti tuossa taustalla. No sitä varmasti tarvitaan ihan missä vaan uudessa, mutta varmasti on joku sellainen prosessi, sellainen tavallaan toimintamalli, että millä se menestys on mahdollisempaa kuin sitten jollain toisella tavalla. Joo, erinomainen kysymys kyllä, että kyllähän Amazonkin Amazon markkinapaikat on kasvaneet, sinne on tullut uusia asiakkaita, sinne on tullut uusia myyjiä. Niin kyllä niin kuin nykyään ketkä siellä niin kuin pärjää ja ketkä erottuu, on ne myyjät, jotka tekee asiat ammattimaisesti. Eli käytännössä mitä siellä pitää tehdä eri lailla on se, että Amazon myynti toimii kuitenkin niin, että se pitää pohjautua dataan, ei fiilikseen. Eli käytännössä mitä mekin tehdään, niin meillä on aika hyvät mahdollisuudet perata sitä Amazonin dataa ja löytää semmoiset tietyt tavat, millä voidaan myydä kussakin kategoriassa. Esimerkiksi positiointi, me opitaan kilpailijoilta, käydään läpi asiakkaiden arvosteluita ja niiden perusteella sitten tehdään listaukset. Mutta kuitenkin niin kuin mehän ei aleta tekemään tai sinne ei kannata lähteä mitä vaan myymään. Et se on ehkä yleinen virhe, vaan just se päätös, että lähdetäänkö sinne ylipäätään myymään, pitää pohjautua dataan. Ja siinä esimerkiksi me autetaan mielellämme. No, tämä on ihan huikean tärkeä ja loistava pointti nimenomaan, koska ollaan tehty näitä juttuja ja keissejä jo tässä aika monta vuotta ja on nähty myös niitä, että mennään fiiliksellä. Ja on siellä myöskin onnistuttu. Ei se niin kuin aina mene täysin vikaan, mutta sanotaanko, että silloin kun pohjautuu dataan se tieto ja taito, millä mennään, niin silloin siinä ei tule virheinvestointeja ja virheliikkeitä, koska ne yleensä sitten maksaa myöskin aika paljon. Mutta tosissaan täytyy myöskin rehellisyyden nimessä sanoa, että joskus asiakas on sanonut, että lähdetään tällä ja on myöskin onnistuttu, mutta se ei aina kyllä pidä paikkaansa ja sitä ei ehkä kuitenkaan sit suositella. Mutta eli tavallaan päästiin tähän dataan pohjautuvaan tietoon sen päätöksen tueksi, mutta sitten siellä varmasti on tämä prosessi, eli esimerkiksi mehän ollaan hakkeroitu tällainen oma prosessi, että miten me toimitaan oikeastaan aina. Riippumatta tuotteista, tuotekategoriasta, niin mennään sellaista tiettyä polkua pitkin. Ja miksi me ollaan päädytty itse tähän on se, että me käytetään sitä omissa tuotteissa, mitä myydään Amazonissa, mutta myöskin, koska silloin asiakkaalla ja meidän yhteistyökumppanilla on silloin selkeä hallinnan tunne koko ajan siinä toiminnassa. Ja ensimmäisenä, mitä pitää tehdä? Eli jos ajatellaan, että se päätös on tehty, että nyt halutaan lähteä tutkimaan Amazon markkinapaikkaa ja kanavaa meille myynnin tueksi, niin mitä pitää tehdä? No ensin tehdään data- ja markkina-analyysi. Ja käytännössä mitä mekin tehdään, niin meidän analyysi kattaa muistaakseni 7 vai 8 eri mittaria. Eli se on aika laaja. Mitä käytännössä tutkitaan tai millaista dataa sieltä Amazonista saadaan pihalle, niin on
kysyntä erilaisilla hakutermeillä, trendit, kuinka ne on käyttäytyneet esimerkiksi viimeisen 3 vuoden aikana, onko jotain kausittaista vaihtelua, kilpailijoiden myynnit, minkälaiset tuotteet jossain tietyssä kategoriassa myy. Sitten on kilpailijoiden, hyvin tarkkaan niin kuin tutkitaan kilpailijoiden listaukset, että niin kuin mitä ominaisuuksia siellä on, että mitkä on niin kuin tärkeitä ominaisuuksia markkinassa. Sitten katteeseen päästään totta kai aika tarkasti kiinni, että kun se asiakas tietää omat kulunsa, me nähdään Amazonin kulut, mainostusbudjettia pystytään tosi hyvin arvioimaan, että kuinka paljon tavaraa kannattaa lähettää ensimmäisessä vaiheessa Amazonin varastolle. Että aika monia asioita sieltä saadaan pihalle ja totta kai se niin kuin tarkoitus on se, että asiakkaan ei tarvitse lähteä arvailemaan, vaan se voi tehdä päätöksen dataan perustuen niin kuin turvallisin mieli. No tuohan kuulostaa erittäin järkevältä ja näinhän se nimenomaan pitää toimia missä tahansa. Eli mitä tahansa lähdetään tekemään, niin ensin mietitään, että onko tälle kysyntää ja mikä se meidän kate voisi olla. Plus sitten tietenkin nämä kaikki muut asiat, mitä myöskin mainitsit, mutta ne on varmasti ne tärkeimmät, mitkä kutkuttelee jokaisen yritysjohtajan mielessä mihin tahansa uuteen lähtiessä. No okei, sitten on selvitetty, että kysyntää on, katetta jää, näyttää, että hintataso, kilpailutasokin on järkevällä, niin mitäs sitten? Joo, sitten kun tehdään päätös, että lähdetään myymään, niin sittenhän käytännössä pitää tehdä Amazon myyntitili. No, me autetaan siinä, se ei ole kauhean monimutkainen juttu, mutta sitten mikä on seuraavaksi tärkeä juttu analyysin jälkeen, on ne Amazonin listaukset. Eli Amazon verkkokauppa, siellä asiakas ei pääse hypistelee niitä tuotteita, vaan käytännössä sanotaan, että myydään sitä listausta, ei tuotetta. Eli listaus on se, kuinka asiakas niin kuin näkee sen tuotteen. Ja Amazon listausten tekohan on niin sanotusti oma taiteenlajinsa. Eli monesti näkee, että niin kuin, jos yritys esimerkiksi myy verkkokaupassa, niin käytännössä laitetaan ne samat tiedot sellaisina Amazoniin, mikä ei toimi ollenkaan. Eli listaukset pitää tehdä ammattimaisesti, niissä pitää olla Amazon-optimoidut kuvat, Amazon-optimoidut tekstit, back-end-asetukset, back-end-hakusanat kunnossa, niin vasta semmoisella niin kuin listauksella on mahdollista jollain tavalla edes pärjätä siellä Amazonissa. Et sulla voi olla tosi hyvä tuote, mutta jos listaus ei toimi, niin tuskin myy tuote kummasti. No tämähän se on just, että tämä iänikuinen vertaus myöskin Googlessa, eli pitää olla siellä ensimmäisellä sivulla tai sitten sua ei ole olemassa, niin tämähän on ihan sama Amazonissa, että jos et sä ole siellä ensimmäisten tuotteiden joukossa, niin sinnehän pääsee toki rahalla, mutta alussa se on sitten taas hankalaa, koska jos ei ole vielä arvosteluita, jos ei ole vielä social proofia, niin se konversio voi olla aika pieni ja sitä kautta se tavallaan, niin se listauksen rakentaminen ja sen optimointi heti alusta lähtien on kyllä ihan avainasemassa siihen, että kun vastataan tähän kysymykseen, mikä alussa mainittiin, että minkälaiset yritykset tai miten yritykset pärjää siellä Amazonissa. Ja sitten kun otetaan tähän vielä tämä meidän suosikki-aika, eli honeymoon-kausi, ja honeymoon-kaudella siis tässä alussa, kun listaus laitetaan liveksi, niin mitä silloin nyt tapahtukaa? Joo, Amazonissa honeymoon on käytännössä tämmöinen 1,5 kuukauden mittainen jakso, jolloin Amazon antaa extra boostia uusille listauksille, mikä on niin kuin aika reilua mielestäni. Että jos miettii, että siellä on kilpailijoita, jotka on myyneet Amazonissa vaikka 5 vuotta, niillä on hyvät orgaaniset rankingit siellä, mutta sitten kun tulee uusi listaus, niin se Amazon tavallaan haluaa antaa sille mahdollisuuden, haluaa katsoa, että miten se pärjää näitä niin kuin vanhoja myyjiä vastaan. Niin se on se on voimakas juttu. Et mekin panostetaan siihen niin kuin tavallaan tuotteen niin sanottuun launchaus, eli julkaisuvaiheeseen aika paljon, jotta me saataisiin se algoritmi suosimaan listausta honeymoonin aikana. Hyvin
selkeästi kiteytetty. Eli nyt ollaan siinä vaiheessa, että ollaan jo honeymoonkin käyty läpi. Eli alussa mietittiin, että onko tälle kysyntää, onko katetta, onko niin kuin järkeä tässä ja markkina-analyysi tehdään sen pohjalta ja sen jälkeen todetaan, että tämä voi olla hyvä kanava, tämä on hyvä kanava ja sitten tosiaan rakennetaan ne listaukset ja honeymoonit on käyty ja niin Seller Central-tilikin on jo voimissaan, niin sittenhän se itse työ vasta alkaa, että tavallaan nyt meillä on kauppa auki, tuotteita lähtee liikkumaan, jos en ole ihan väärässä, niin lähes kaikille ainakin meidän omissa tuotteissa ja meidän omissa asiakkuuksissa, niin se on 24 tuntia, kun tuotteet lähtee maailmalle, kuluttajille, niitä ruvetaan arvostelemaan. Mutta nythän tässä niin kuin erotellaan sitten jyvätakanoista. Eli tavallaan siellä on nyt tuhansia, satoja, voi olla jopa kymmeniä tuhansia kilpailijoita joissakin tuotekategorioissa, niin miten se sitten se jatkuva tekeminen, mitä siellä pitää ottaa huomioon, että menestytään? Joo, kyllähän siis Amazonissa niin kuin missä tahansa markkinoinnissa muutenkin, niin semmoinen niin kuin mittaaminen ja optimointi, kehittäminen on niin kuin, se on tärkeässä asemassa, koska niin kuin sen kautta me pystytään me opitaan lisää tietystä kategoriasta, tietystä markkinasta koko ajan. Me pystytään säätämään niitä listauksia. Aika monessa tapauksessa asiakas on itse asiassa kehittänyt omia tuotteitaakin vastaamaan sitä Amazon-markkinan asiakkaiden mieltymyksiä. Ja mitataan koko ajan tiettyjä kriteereitä, tiettyjä mittareita, että kuinka ne tuotteet myy, kuinka paljon ne saa liikennettä ja näin päin pois. Ja tietysti Amazon-markkinointi, Amazonin sisäinen markkinointi on niin kuin aihe erikseen, että optimoidaan markkinointikampanjoita, kokeillaan, testataan erilaisia mainosmuotoja Amazonissa. Että kyllä se on semmoista niin kuin jatkuvaa tekemistä kuitenkin sitten Amazonissa. Montako eri työkalua sulla on käytössä, kun optimoidaan listauksia? Mulla on tällä hetkellä niin kuin yksi tämmöinen niin kuin päätyökalu, minkä mulla on kahta on aikoinaan kokeillut. Yksi on tämmöinen pääasiallinen työkalu, jota käytän, mutta sitten saattaa olla 2-3 tämmöistä niin kuin pienempää plugaria sitten, mitä mä käytän, jolla pääsen porautumaan Amazon dataan sitten, että ei mene arvailuksi. Joo. Loistavaa. Mun mielestä myöskin yksi tosi tärkeä asia, mikä tulee helposti yllätyksenä, on se, että niin kuin jokaisessa tällaisessa isossa alustassa, niin ei se nyt ihan mene aina silleen niin kuin muita mutkitta, niin siellä on myöskin ongelmia ratkaistavana. Ja tämä on myöskin yksi sellainen hetki, jossa voi helposti kyllä tulla ongelmia Amazon-myyjälle. Että siellä on, mä en nyt muista sitä lukua, mutta siis niitä Amazon-myyjiä on ihan käsittämätön määrä. Ja Amazon asiakaspalvelijoita myyjille on myöskin aika iso määrä. Ja niin se ei aina mene ihan mutkitta se keskustelu, tikettien luonti ja niiden ratkominen. Niin tavallaan mun mielestä tässäkin se niin kuin tietty tyyli ja tapa toimia on varmasti avainasemassa, kun esimerkiksi sitten puhutaan, että ketkä myyjät menestyy ja ketkä sitten ehkä sakkaa siinä matkan varrella. Joo, kyllä näin on, että kyllä meilläkin on tapauksia, missä esimerkiksi jostain syystä niin asiakkaan listaus on suljettu. Amazon on esimerkiksi pyytänyt jotain lisätietoja, niin on niin kuin tärkeää seurata niitä listauksia, seurata, että ne on auki siellä, seurata, että niin kuin myynti kulkee. Ja jos tulee tämmöisiä niin kuin katkoksia, niin ne saattaa sitten vaikuttaa näihin niin kuin rankingeihin. Eli käytännössä se orgaaninen näkyvyys saattaa tuotteella hetkeksi niin kuin pudota ja sitten pitää uudelleen lähteä uuteen nousuun. Eli niin kuin kyllä se on niin kuin tärkeää, että sitä tilistä ja niistä tuotelistauksista pidetään huolta. Amazon on tosi tunnettu asiakaspalvelusta ja siitä, että asiakkaat luottaa siihen. Mutta myyjänhän kuitenkin tulee itse hoitaa sitä omaa asiakaspalveluaan tietyiltä osin. Ja tässä on tämä kuuluisa sääntö, eli 24 tunnin sisällä täytyy jokaiseen viestiin vastata, niin jouluna ja juhannuksena, niin tämä on myöskin varmasti sellainen tapa, missä
missä erottuu monet myyjät. Eli tavallaan on tällaista Amazon optimoitua asiakaspalvelua myöskin, koska jokainen kontakti asiakkaan kanssa myöskin avaa mahdollisuuden esimerkiksi pyytää Amazon-sääntöjen puitteissa arvosteluita ja niin päin pois, niin miten tästä asiakaspalvelun näet itse että Joo, sanotaan, että asiakaspalvelu eli käytännössä asiakkaiden viesteihin vastaaminen on pakollinen osa Amazon-työtä. Eli kuten sanoit, niin Amazon on hyvin tarkka siitä, että niihin viesteihin vastataan 24 tunnin sisällä, myös jouluna ja juhannuksena. Ja jos näin ei tapahdu, niin siitä on sitten vähintään aikaa myöten saattaa olla vahinkoa sille Amazon-tilille. Eli se Amazon näkee, että tämä myyjä ei pidä asiakkaistaan huolta, niin se voi esimerkiksi laskea näitä listausten rankingeja. No toinen asia on sitten se tietysti, että jokainen asiakaskontakti sisältää myös mahdollisuuden. Eli mekin ollaan nähty, että kun on vaikka asiakas kysynyt jotain tuotteesta, niin me ollaan vastattu siihen informatiivisesti, ystävällisesti, niin tietysti se brändi saa sitten niin kuin boostia ja saa mainetta. Ja joskus jopa käynyt niin, että se asiakas jättänyt hyvä arvostelu ihan sen takia, että tuote oli hyvä ja olipa muuten hyvä asiakaspalvelu, 5 tähteä. Niin se on tärkeää ja niissä on mahdollisuus kyllä aina. Joo. No tietenkin siellä kaiken pohjalla ja syvällä Amazonin sydämessä sykkii sitten tämä A7 Amazon-algoritmi. Ja mehän ollaan Amazon-algoritmihakkereita. Niin miten sä näet sen kehityksen ja kuinka paljon sitä pystyy hakkeroida sitä itse Amazon-algoritmia tai mitä se nyt, niin. Joo, eli Amazon-algoritmihan käytännössä on niin kuin aika iso osa sitä Amazon-liiketoiminnan arvoa, mitä on. Eli Amazonhan ei enää julkaise niin kuin itse tietoa tästä algoritmista, vaan kaikki mitä mekin tiedetään, niin johtuu ihan meidän omasta testauksesta, tiedosta, mitä me haalitaan tuolta netistä eri lähteistä, seurataan eri kanavia, esimerkiksi saataisiin siitä niin kuin mahdollisimman paljon tietoa meidän asiakkaiden käyttöön. Ja miksi se algoritmi on niin tärkeä ja miksi siitä puhutaan niin paljon, niin esimerkiksi sehän on se, joka päättää niiden tuotteiden rankingit. Eli tavallaan sitä algoritmia pitää tavallaan miellyttää ja näyttää sille, että tämä on nyt semmoinen hyvä ja potentiaalinen tuote, jota kannattaa nostaa. Eli joo, se on meidän sydämiämme lähellä ja me ollaan siihen tosi paljon perehdytty vuosien aikana, että opittu ymmärtämään sitä ja saatu hyviä tuloksia myöskin tämän työn kautta. No tuohon se varmaan sitten kiteytyy tavallaan se, että kuka menestyy ja miten menestyy, niin täytyy seurata sellaista tiettyä prosessia, mikä on tositoimissa testattu. Ja se on nimenomaan mennä askel kerrallaan ja se on mun mielestä myöskin tosi järkevää ihan kustannuksellisestikin, että katsoo datan kautta askel kerrallaan sen Amazonin potentiaalin ensin itselleen ja sitten sen jälkeen tekee optimoidusti jokaisen myyntitoimenpiteen siellä itse Amazon myyntitilillä ja sitten sen jälkeen se jatkuva tekeminen on kaikkien Amazon määreiden mukaista ja se on myöskin optimoitu sillä tavalla, miten sitä algoritmia pystyy kaikkein parhaiten palvelemaan sen oman myynnin boostauksen näkökulmasta. Eli varmasti se loppujen lopuksi on aika tollainen kliininen prosessi, jolla sitten erottuu parhaat myyjät toisista. Totta kai siinä on myöskin tuotteet isossa roolissa, pitää olla hyvät tuotteet, niiden täytyy saada hyviä arvosteluita ihan näin muutenkin, mutta se sitten yhdistettynä hyvällä Amazon myyntitekemisellä, niin menestystä tulee aika lailla varmasti, jos vaan vähän riittää kärsivällisyyttä. Joo, kyllä se näin on, että ainahan se ei ole se eka tuote, joka lähtee. Eli niin kuin muutenkin liiketoiminnassa, niin
tietynlainen pitkäjänteisyys on aina eduksi. Eli voi olla, että eka tuote ei lähde, mutta toinen tai kolmas lähtee myymään sitten hyvin. Eli se on aika lailla tämmöistä myös Amazonin kanssa. Joo. Hei, kiitoksia kaikille kuulijoille. Eli tässä pohdittiin sitä, että miten ja miksi tietyt Amazonissa olevat myyjät menestyvät, ja toivottavasti saitte siitä jotain vinkkejä omaan Amazon tekemiseen tai pohdintaan, jos olette esimerkiksi Amazon-kanavaa harkitsemassa. Kiitoksia meidän puolesta.